Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Metsä Board julkaisi tänään kolmannen kvartaalin tuloksensa ja sen myötä meillä onkin tuttuun tapaan haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Esa Kaikkonen. Tervetuloa Esa haastatteluun. Kiitos paljon. Aloitetaan kolmannen kvartaalin pääluvuista, eli miltä Q3 näytti liikevaihdon ja tuloksen osalta? Joo. Liikevaihto oli siinä pikkasen alle 450 miljoonaa ja tulosta tehtiin todella surkeasti, miinus 45 miljoonaa. Meillä oli siihen sinänsä hyvät syyt, mutta niitä perusajureita tietysti tässä oli meillä se, että me ollaan aloitettu transformaatio-ohjelma, me ajetaan niin kuin yhtiötä aika paljon niin kuin kassavirta näkökulmasta ja käyttöpääomaa hallitaan tosi niin kuin kovalla disipliinillä. Ja sen kautta sitten vielä, totta kai se on niin kuin, tämä Yhdysvaltain ja Euroopan kuluttajien niin kuin luottamuksen heikkous on ne, jotka on tähän tilanteeseen nyt tällä hetkellä ajanut yhdessä sen yleisen markkinasentimentin kanssa. Ja siitä johtuen sitten meillä oli niin kuin tuotannollisia seisokkeja ja sitten meillä oli sen lisäksi vielä investointiseisokki tuolla Simpeleellä, pitkä investointiseisokki, ja sitten meillä oli vuosihuoltoseisokki meidän isommassa integraatissa, eli Husumissa. Eli tämmöisiä asioita sinne sattui, ja sitten vielä sellumarkkina ja korkeat puuhinnat, niin tämä oli se niin kuin kokonaispaketti, jotka sitten vei meidät tähän tilanteeseen, mutta me ollaan otettu tilanne omiin käsiin ja tehdään nyt kaikki ne toimenpiteet, joita tarvitaan tässä tilanteessa tilanteen parantamiseksi. Kyllä. Tosiaan niin kuin sanoit, niin Q3 fokuksessa oli kassavirran parantaminen käyttöpääomaa vapauttamalla, niin miten onnistuitte omasta mielestä tässä? No ihan huikein hyvin. Samalla tietysti on tärkeää, että vaikka me tehdään tämmöistä työtä ja käyttöpääomaa vapautetaan, niin me pystytään palvelemaan meidän asiakkaita ja asiakastyytyväisyys pysyy korkealla ja me pystytään siitä huolimatta, vaikka me varastotasoja alennetaan, niin toimimaan hyvin läheisessä yhteistyössä asiakkaiden kanssa niin kuin on pitänytkin. Niin asiakaskommunikaatio on tosi tärkeää ja sitä ei pidä niin kuin tavallaan unohtaa tässä näin. Pystytään palvelemaan asiakkaita samalla tehokkaammalla käyttöpääoman hallinnalla, niin se on hyvä resepti ja kaiken kaikkiaan 120 miljoonaa vapautettiin käyttöpääomaa tässä näin, tai operatiivista kassavirtaa saatiin kasaan, niin se on huikea suoritus meidän tiimiltä, että koko porukalle kiitos siitä. Kyllä. No jos mennään seuraavaksi Yhdysvaltoihin, niin näettekö, että nämä yhdysvaltalaiset asiakkaat on nyt noin puoli vuotta tullien voimaantulon jälkeen niin tehnyt päätökset, että jatkuuko yhteistyö teidän vai paikallisten toimijoiden kanssa? Joo. Se sanoisin ihan suoraan siihen, että mä olen itse siellä ollut nyt tariffien voimaantulon jälkeen sen vapautuspäivän jälkeen käymässä ja aika pitkän reissun tein sinne ja puhuin paljon asiakkaiden kanssa ja olen vakuuttunut, että me jatketaan meidän asiakkaiden kanssa. Siellä on erinomaisen hyvä asiakaskanta, meidän porukka on tehnyt huikeata työtä vuosien varrella. Me ollaan oltu markkinalla, vaikka täällä on ollut 1,6, siitä huolimatta me ollaan saatu kasvatettua koko aikaista markkinaa viimeisten vuosikymmenten aikana. Me ei olla lähdössä mihinkään sieltä ja asiakkaat haluaa sen kuulla meidän johdolta myöskin ja he näkevät, että sillä on arvoa siinä meidän tuotteessa. Sitten otetaan tämä niin kuin lyhyemmän aikavälin juttu. Siellä on kuitenkin sitä niin kuin paikallista SBS:ää ja siellä on paikallista VKL:ää, jotka kisaa meidän kanssa siitä, mutta meidän palvelukonseptilla me pystytään olemaan tässäkin tilanteessa, vaikka marginaalit on tietysti puristeessa niin kuin valuutan takia ja sitten tämän tariffin takia, niin me pystytään siellä olemaan ja pystytään toimimaan siinä. Että tämä on se tämänhetkinen tilanne, me uskotaan, että se tilanne jatkuu tällaisena, me pystytään kääntämään uudestaan Metsä Boardin volyymit kasvuun siellä. Ja loppujen lopuksi kuitenkin sitten alkuvuotta katsoen, niin meidän porukka on tehnyt hyvää työtä, meidän volyymit ei ole kuin 9% niin kuin year on year, niin kuin ensimmäiset 9 kuukautta alhaalla, että ei mitenkään niin drastista ole kuitenkaan. Tärkeintä on nytten, että se 15% taso pysyisi ja olisi se, että joko ne poistuisi kokonaan ja tämä kauppasotavaihe menisi ohi, tai sitten niin, että me saataisiin pysyvyyttä siihen, koska siinä alkuvaiheessa oli eniten ongelmia, kun oli epäselvyyttä siitä, että on se 10% vai 50%, ja nyt ollaan siinä 15%. Kyllä, ja tämänkin myötä just USA:n tullit, kun on iskenyt tämä Husumin tehtaan taivetoimituksiin, ja Husumin taivekartonkikone on teidän uusin, suurin ja oletettavasti myös tehokkain taivekartonkikone, niin voisiko näitä Eurooppaan toimitettavia tuotteita siirtää Husumiin? Ja jos voi, niin paljonko se vaatisi aikaa? Tuo on erinomainen kysymys. Eli tietysti tässä tilanteessa meidän pitää tehdä kaikki, niin kuin sanoin, niin, jotka on omissa käsissä, me tehdään kaikki toimenpiteet siihen. Se ei ole niin kuin helppoa sinänsä tässä liiketoiminnassa, koska kaikki koneet spesifioidaan tietyille tuotteille ja tietyille niin kuin markkinoille silloin, kun niitä suunnitellaan. Husumin kone on pitkälti niin kuin Yhdysvaltain markkinoille alun perin suunniteltu. Meidän kaikki supply chain on sinne kohdennettua,
mutta toki tässä tilanteessa mä uskon ja tiedän, että me löydetään myöskin markkinoita muualle ja tehdään kaikkia toimenpiteitä, jotta meidän niin kuin supply chain saadaan rakennettua sillä tavalla, että me pystytään palvelemaan kaikkia meidän asiakkaita paremmin ja lähempänä markkinaa. Selvä homma. No, missä vaiheessa taivekartonkien ensi vuoden vuosisopimusten neuvottelut on asiakkaiden kanssa? Hyvin pieneltä osin niin kuin, ollaan saatu sopimuksia, mutta suurin osa volyymeista on vielä auki. Meillä on suurin piirtein hieman alle 40% meidän taivekartonkin volyymeista on vuosisopimusten alla. Ja siitä vielä todella se leijonaosa on tekemättä sopimuksia. Alkukeskusteluita on käyty ja meidän asiakaskunta on lojaalia meidän niin kuin tuotteille. Meidän tehtaat on dedikoitu aika useasti meidän asiakkaille. Ja takon sulkemisen jälkeen me ollaan myöskin onnistuneesti saatu tämä karuselli pyöräytettyä sillä tavalla, että ne tuotteet ja asiakkaat on viety tänne meidän niin kuin tehtaille niin kuin tavallaan palveltavaksi, ja se näyttää tosi hyvältä se tilanne meillä niin kuin suomalaisten tehtaiden osalta. Että tämä nyt niin kuin tällä hetkellä tämä ongelmatiikka aika pitkälle kulminoituu tuohon Husumin integraatin tilanteeseen, siihen FPP:hen, siihen niin kuin uncoated VKL, joka meillä on siellä PM2 ja sitten Husumin sellutehtaaseen. Voi ymmärtää, että se on aika semmoinen kriittinen juttu meille, mutta sekin me taklataan. Kyllä. No jos mennään seuraavaksi sellumarkkinan tilannekuvaan, niin miltä se näyttää tällä hetkellä ja millainen teidän tuotantosuunnitelmanne on talvelle selluliiketoiminnassa ja metsäfibressä? Husumi, jos mä puhun Husumista ensin, niin Husumin integraattia me suunnitellaan sillä tavalla, että se kartonkimarkkina on se, mitä me palvellaan, ja sitten sellumarkkinan osalta niin me katsotaan se sellumarkkinan, niin kuin, että mihin se menee. Nyt toistaiseksi näkyy, että sellumarkkina on todella niin kuin alhaalle. Meidän täytyy hallita myöskin niitä varastoja, että me ei markkinasellu itse aiota tehdä enempää kuin on tarvis, niin me pidetään se meidän integraatti toimintakykyisenä ja hyvässä balanssissa ja ympäristölupaehtojen puitteissa, että se on niin kuin meille pääsääntö. Sitten tuossa niin kuin Fibren toiminnassa niin Joutsen on ollut pitkään seis ja sitä jatketaan nyt niin pitkään, kun me pystytään niin kuin talven tullessa me joudutaan varmasti käynnistämään se tehdas sen takia, ettei tullut mitään vahinkoja, mutta tällä hetkellä, kun sellumarkkina ei ole parantumassa, se tilanne, joka on keväässä saakka jatkunut, niin tulee vielä jatkumaan siellä Joutsenossa myöskin Q4 aikana. Kyllä. No, puun hinta on laskenut selvästi viime viikkoina, niin miten kestävänä pidät laskua ja mikä on Metsä Boardin näkökulmasta puumarkkinan tilannekuva? Puumarkkinan tilannekuva eteenpäin niin kuin meneviä juttuja, me ei niin kuin, puun hinnasta, ne määräytyy markkinalla, mutta sitten jos puhutaan siitä tämänhetkisestä, mitä me nähdään tilastoissa, niin tilastollinen puuhinta on laskenut sieltä piikkiajoista sieltä 24 kesältä niin tähän hetkeen niin semmoisen 20% suurin piirtein. Ja se tulee meille viiveellä sitä kautta, että me nähdään, että meillä on pystyssä olevaa varastoa ja sitten vuoden alussa 2026 me nähdään jo pienempiä hintoja puumarkkinoilla. Täysin kestämättömiä siis noi kuitupuun hinnat tällä hetkellä Suomessa ja tekee meidän selluteollisuudesta siis vaikeaa niin kuin tavallaan kilpailukyvyn näkökulmasta operoida kannattavasti ja sen takia niin se on korjattava ja sehän on niin kuin metsänomistajien ja kaikkien etu Suomessa, että se korjautuu tietyllä tavalla ja nyt sitä tehdään sitten tällä hetkellä kapasiteetin hallinnalla, eli kapasiteettia ei täysin käytetä markkinasta johtuen ja puumarkkinasta johtuen. Kyllä. Suunnittelette myös vähentävänne noin 15% henkilöstöstänne. Miten sama operaatio hoituu näin paljon pienemmällä porukalla? No, meillähän on 10 vuoden jakso, joka ehkä niin kuin suurin selittävä tekijä. Meillä on 10 vuoden jakso suurin piirtein isoja investointeja ja semmoisen niin kuin jakson aikana niin kertyy semmoista niin kuin kehitysresurssia ja kehitysorganisaatiota aika paljon. Sen lisäksi me ollaan ilmoitettu, että me pistetään meidän ERP-hanke yhdessä grupin kanssa nyt vähäksi aikaa jäihin myöskin ja katsotaan sitä uudestaan. Sieltä tulee sitten tehtaat ja funktiot, me tehdään sillä tavalla, että saadaan kaikkein isompia tiimejä ja enemmän niin kuin tavallaan sitä johtajuutta, sitä kautta ohjausvaikutusta siihen päivittäiseen tekemiseen. Ja sitten 4. asiana meillä on palvelukeskus Puolassa, joka toimii erinomaisen hyvänä tämmöisenä tehokkuuden lisänä tässä meidän niin kuin suunnitelmissa ja viedään tiettyjä töitä sitten sinne myöskin ja parannetaan sitä kautta myöskin itse asiassa asiakaspalvelua.
Kyllä. Tiedotetut henkilöstövähennykset tuo rajallisen osan tästä 200 miljoonan euron säästö- ja tehostustavoitteesta. Mitä muita säästöjen ja tehostusten lähteitä löytyy? Joo, mehän ollaan niin kuin jaettu tässä meidän kvartaaliraporteissakin myöskin ja tullaan jakamaan sitten kuun 4 jälkeen tarkempaa dataa siitä, mitä me tehdään, että kustannussäästöistä tulee tietty osa ja sitten sieltä tuloksen parannuksesta tulee tietty osa ja niin kuin jos sitä jakaa sillä tavalla, että ne kustannussäästöt sieltä henkilöstöistä, ne on tietty osa ja sitten meillä on tietysti muuttuvia kustannuksia aika paljon, on suoraa ostoa, ja on epäsuoraa ostoa, josta saadaan myöskin suhteellisen isoa osaa. Sitten on tämmöistä tuottavuusasiaa siellä tehtaan tuottavuuspuolella, jossa katsotaan reseptiikkoja, katsotaan lajien vaihtoa, katsotaan sitä koko energiatehokkuutta, kaikkea sitä, mitä siellä on. Ja samaa siinä koko supply chainissa sieltä raaka-aineesta sinne asiakkaalle saakka, niin siellä on aika paljon niin kuin rahaa kiinni, jos sanotaan, että meidän kustannukset ja muut niin kuin otetaan niin kuin liikevaihdolla, niin kun me ollaan tämmöisessä tulosteko-kohdassa, niin meillä on, jos liikevaihdon verran on suurin piirtein kustannuksiakin, niin siellä on aika paljon paikkoja, mistä pystyy ottamaan niin kuin rahaa ja katetta, ja sitten totta kai vielä, mikä on tärkeää, niin se kaupallinen työ, mitä me tehdään asiakkaiden kanssa, niin meidän pitää saada myöskin arvo tästä meidän erinomaisesta materiaalista ja näistä meidän erinomaisista palveluksista. Me saadaan myöskin sitä, mutta meidän pitää myöskin katsoa sitä meidän hinnoittelua ja hinnoittelurakenteita ja kaikkea, millä me sitten otetaan enemmän sitä arvoa kotiin. Kyllä. Ilmoititte myös, että juuri näin, että suunnitellut investointihankkeet menee ymmärrettävästi jäihin. Miten pitkä investointeja voi pitää jäässä, jotta kilpailukyky ei ala rapistua? Ja miten hyvin tehdasportfolionne on mielestänne investoitu? Joo, mä tuossa viittasin jo siihen, että 10 vuotta on investointiaikaa. Nyt meillä on isoja investointeja, on se Huussumin 200 000 tonnin lisäinvestointi, Kemi 40 000 tonnia ja nyt Simpeleeltä vielä 10 000 tonnia. Että me keskitytään nyt siihen kaupalliseen puoleen ja tähän kaupallisen menestyksen saamiseen. Ja sitä kautta, niin jos katson kaikkia tehtaita, tässä oli osa näistä tehtaita, mutta katson kaikkia tehtaita, niin me ollaan viimeisen 10 vuoden aikana investoitu niin merkittävä määrä, että kaikki on erinomaisen hyvässä kunnossa. Me ei tulla myöskään tinkimään meidän niin kuin esimerkiksi tämmöisestä ennakoivasta kunnossapidosta. Meidän yksi tärkeimpiä kriteereitä ja yksi asia, mistä meitä arvostetaan, on se toimitusten luotettavuus. Me ei haluta riskeerata sitä, me pidetään meidän tehtaat kunnossa, mutta me ei tarvita sitä mitään merkittävää investointirahaa, vaan ihan tämmöisellä käyttäjäkunnossapidon normaalitoiminnalla me pystytään pitämään kilpailukyky yllä. Kyllä. Loppuun vielä päivititte tiedonantopolitiikkaanne tässä samalla ja lopetitte ohjeistamisen toistaiseksi, niin kerrotko syytä tähän? Joo, mä kääntäisin se ehkä toisinpäin, että vaikka me niin kuin kerrotaan siinä tiedotteessa, että me luovutaan jostain, niin mun mielestä me parannettiin sitä nyt tämmöisessä tilanteessa, kun markkina on volatiili, niin me ei itse asiassa pystytä enää siinä matriisissa, missä me aikaisemmin ohjeistettiin, että paranee, pysyy samalla tasolla tai heikkenee. Ja ne oli niin kapeita, niin se konsistenttivaikutuksen takia, niin se oli täysin mahdotonta tässä volatiilisessa markkinatilanteessa, kun puhutaan sellumarkkinasta ja kartonkimarkkinasta yhdessä. Niin niissä tilanteissa meillä on täysin mahdotonta jatkaa sitä, mutta samalla me avattiin vähän pitempi niin kuin markkinanäkymä, mihin me uskotaan, ja tullaan sitä tietysti päivittämään tässä matkan varrella ja seuraamaan hyvin tarkasti. Ja sitten toinen asia, niin vielä näitä yhtiökohtaisia niin kuin näkymiä ja mitä vaikutuksia sieltä on, niin niitäkin me ollaan vielä spesifioitu. Että mä sanoisin näin, että me luovuttiin jostain, mutta toisaalta parannettiin niin paljon sitä toista puolta, että uskon, että markkina pääsee ymmärrykseen siitä, että mikä se meidän tulostaso on näillä meidän kaidauksilla. Selvä homma. Kiitos paljon Esa haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos paljon, samoin sulle. Kiitos.